Hyvät ystävät, tavan mukaan varmaan pitää sanoa, että armoa ja rauhaa, eikä se ole vain huono tapa. Meillä on tänään palmusunnuntai. Siinä on oma traditionsa kirkolla. Mä ajattelin, että mä luen tässä joka tapauksessa niin yhden niistä teksteistä, jota tänä päivänä luetaan eri puolilla kirkoissa. Ihan ennen kuin menen varsinaiseen sitten tekstiini, mistä jonkun sanan sanon. Tämä on Sakarian kirjan 9. luvusta. Iloitse suuresti, tytär Siion. Huuda riemusta, tytär Jerusalem. Katso, kuninkaasi tulee sinun luoksesi. Hän on vanhurskas, hän pelastaa, hän on nöyrä. Hän ratsastaa aasilla aasin tamman varsalla. Tämä toteutui vuosisatoja tämän jälkeen. Minä hävitän sotavaunut Efraimista ja hevoset Jerusalemista. Sodan jousi särjetään ja hän julistaa rauhaa kansoille. Hänen hallitusvaltansa ulottuu merestä mereen, Eufrat-virrasta aina maan ääriin asti. Mitä sinuun tulee? Liittoni veren tähden minä päästän vankisi pois vedettömästä kuopasta. Tässä on profetaalinen sana tänä rauhattomana aikana, jolloin kukaan ei tiedä, minkälaiseksi tämä maailmanjärjestys tulee muotoutumaan. Me saamme kuitenkin nostaa päämme. Ja me saamme julistaa tätä Sakarian profetiaa. Me saamme iloita, riemuita, meidän kuninkaamme tulee. Tänään tässä niin mun mielessäni on ollut Jeesuksen kohtaaminen vähän erilaisten ihmisten kanssa. Yleensä ajatellaan, että jos halutaan niin kuin syvällisesti puhua, ottaa vähän eksegetiikkaa, vähän teologiaa syvällisemmin, niin me menemme Paavaliin. Eikö se vähän näin ole? Ja kuitenkin meillä Jeesus on ehkä se ensimmäinen opettaja. Hänen vertauksensa, se miten hän kohtasi ihmiset, opettaa meille jotain sellaista, mikä tekee syvällisemmänkin teologian meille eläväksi. Se tuo jollain tavalla jalat kaikelle sille, mitä me uskomme. Luukkaan evankeliumin 7. luku. Ja mä luen sieltä jakeesta 36. Mä en lue tätä koko tapahtumaa kerralla. Eräs fariseus pyysi Jeesusta syömään kanssaan. Ja hän meni fariseuksen kotiin ja asettui aterioimaan. Siinä kaupungissa oli nainen, joka eli syntisesti. Kun hän sai tietää, että Jeesus oli aterioimassa fariseuksen talossa, hän toi mukanaan alabasteripullon, joka oli täynnä tuoksuöljyä. Hän asettui itkien Jeesuksen taakse jalkopäähän ja alkoi kyynelillään kastella hänen jalkojaan. Sitten hän kuivasi ne hiuksillaan, suuteli niitä ja voiteli ne tuoksuöljyllä. Mutta kun fariseus, joka oli kutsunut Jeesuksen, näki sen, hän ajatteli, jos tämä mies olisi profeetta, hän tietäisi, mikä ja millainen tämä nainen on, joka häneen koskee, että nainen on syntinen. Silloin Jeesus sanoi hänelle, Simon, minulla on sinulle jotain sanottavaa. Hän vastasi, sano opettaja. Eräällä rahan lainaajalla oli 2 velallista. Toinen oli velkaa 500 denaaria, toinen 50. Kun heillä ei ollut millä maksaa, hän antoi molemmille velan anteeksi. Kumpi heistä siis rakastaa häntä enemmän? Simon vastasi, luulisin, että se, jolle hän antoi enemmän anteeksi. Jeesus sanoi hänelle,
oikein sinä ratkaisit. Naiseen päin kääntyen hän sanoi Simonille, näetkö tämän naisen? Luukas ei kerro meille, minkä vuoksi Jeesus kutsuttiin aterialle. Itämainen tapa. Se oli myöskin Kauko-idässä, jossa aikanaan 3 vuotta perheeni kanssa olin. Siellä oli vähän samanlainen, että jos haluttiin tavata joku ihminen, ei siellä kahville ketään kutsuttu, vaan syömään. Se oli ateria aina. Joka tapauksessa Luukas sanoo hyvin yksinkertaisesti karusti. Hän meni fariseuksen kotiin ja asettui aterioimaan. Myöhemmin tässä luvussa käy ilmi, että Jeesus, vaikka hänet toivotettiin tervetulleeksi, hänelle ei annettu minkäänlaista tervetulotoivotusta, mikä siihen aikaan oli tapana. Jeesus joutui toteamaan myöhemmin, että sinä et antanut vettä minun jaloilleni. Voisi itse pestä, puhumattakaan siitä, että palvelija olisi pessyt. Et antanut tervetulosuudelmaa, etkä öljyä, jolla voidella pääni. Se on melkein sama kuin kutsuttaisiin joku syömään, joku kotiin meille vieraaksi. Emmekä toivottaisi häntä lainkaan tervetulleeksi. Se on asia, joka lienee vaikuttanut osittain myöskin tämän naisen käytökseen. Sinne nimittäin, oliko tullut aikaisemmin, tuliko Jeesuksen seurueessa heti sen jälkeen vai vähän myöhemmin? Ilmeisesti Jeesus sanoo nimittäin jossain vaiheessa siinä, että tämä nainen ei ole lakannut suutelemasta minun jalkojeni siitä lähtien, kun minä tulin taloon. Ja nainen kastelee kyynelillään Jeesuksen jalat, suutelee niitä ja voitelee ne nardusöljyllä. Hänen käytöksensä oli kaikkea muuta kuin siihen tilanteeseen pöytävieraitten mielestä sopiva. Mä olen joskus miettinyt itsekseni, että jos mä olisin ollut saman pöydän ääressä, mitä minä olisin ajatellut? Pöydät oli matalia ja sen ympärillä vasempaan käsivarteen nojaten väki on pitkällään niin oikealla kädellä ottaa pöydästä sitten ruokaa. Joskus se oli matala pöytä taikka matto, minkä päälle oli se ruoka katettu. Ja nainen tulee sinne Jeesuksen jalkopäähän. Jalat olivat pöydästä ulospäin. Juutalainen mies. Hän kiitti hurskas sellainen. Sanovat, että vielä tänäkin päivänä hurskas juutalainen mies kiittää Jumalaa siitä, että minä en ole pakana, en orja, enkä nainen. Ja nainen tyytyy yleensä siihen sanomiseen, että Jumala loi minut tahtonsa mukaan. Ei ollut sopivaa, että nainen koski vieraaseen mieheen. Puhumattakaan, että hän aukaisi tukkansa, jonka hän aikanaan aukaisi hääyönä omalle miehellensä ja sen jälkeen sitoi ja peitti sen jälleen. Ja tuo nainen aukaisee kaikkien sen herraseuran ääressä tukkansa ja kuivaa Jeesuksen jalat. Ja silloin tämä fariseus, ei hänen oikeastaan suhtautumisessaan mitään outoa ole. Tällaisia me ihmiset olemme, jokainen meistä. Me vedämme johtopäätökset aina siitä, mitä me tiedämme, mitä olemme kuulleet ja mitä itse havainneet. Jos tämä mies olisi profeetta, hän tietäisi, mikä ja millainen tämä nainen on. Ehkä sanoisi aterian isännälle, että käske palvelijasi viemään tuo nainen ulos. Saastainen nainen, se saastuttaa sen, kehenkä hän koskee. Jeesus antoi naisen olla rauhassa. Ja hän kertoi Simonille,
tämän vertauksen yksinkertaisen rahan lainaajasta. Toinen oli velkaa se 500, noin 20 kuukauden palkka. Toinen 50 denaaria, se oli noin 2 kuukauden palkka. Jeesus ei kyllä sano, että kumpi mahdollisesti. Uskon, että ne paikalla olijat kyllä ymmärsivät, nyt on kysymys naisesta ja Simonista. Jeesus ei sanonut, että kummalla se 500 on. Kaikki ehkä ajattelivat, että se on tämä nainen, joka eli syntisesti. Mutta Jeesus sanoi, kumpikaan niistä ei pystynyt maksamaan velkaa. Jeesus julisti ne konkurssitilaan molemmat. Toisen, joka oli siivosyntinen, joka sosiaalisesti oli hyväksytty. Meillä on niitä sosiaalisesti hyväksyttyjä syntiäkin, joista ei yleensä, emme tee minkäänlaista numeroa. Puhutaan ahneudesta, juoruilusta, jostain muusta. Kumpi näistä rakasti enemmän? Simon kyllä ymmärsi, että nyt on kysymys hänestä. Hän sanoi ihan otaksun, luulisin, että se, joka oli 500 denaria velkaa. Ja sitten Jeesus kääntyy naisen puoleen. Näetkö tämän naisen? Kuinka sä näet hänet? Me muodostamme käsityksen itsestämme, mutta myöskin toisistamme sen mukaan. Omalla kohdalla se kaikki historia, kaikki mitä me olemme kokeneet, toisista mitä me olemme kuulleet, nähneet. Ja me sanomme sitten, kun me kerromme toisillekin lähimmäisistämme ja heidän, useinhan me tykätään kertoa niistä asioista, jotka ilmaisee vain meidän keskeneräisyyttämme ja meidän heikkouksiamme. Että mehän puhumme faktaa. Mehän puhumme tosiasioita. Sehän on totta. Ja kuitenkin me unohdamme sen, että se mikä meille on totta ja fakta, ei ole se totuus, jolla Jumala asioita katsoo. Mä olen monta kertaa joutunut muistuttamaan itseäni tästä. Puhuu asioista, jotka eivät ole millään tavalla. Ehkä me käytämme niitä itse oman heikon ekomme pönkittämiseen. Me nimittäin emme pysty puolueettomasti, objektiivisesti tarkastelemaan ympäristömme, emmekä toisiamme, toisia ihmisiä. Kun me olemme suuri kysymysmerkki loppujen lopuksi omalle itsellemmekin. Ja varsinkin sanotaan, että uskonnollisuus on yksi suurimpia sokeita pisteitä, jotka estävät meitä näkemästä, minkälainen, miten kipeästi me tarvitsemme Jumalaa omassa elämässä. Sanotaan, että meidän historiamme, meidän kokemuksemme, ne kaikki hioo ne linssit, joiden kautta me katsomme asioita. Jos siihen tulee vielä vahva uskonnollinen vakaumus tai sanotaan uskonnollisuus, niin se voi olla myös määrätynlainen muotti ja mitta, jonka mukaan me mittaamme toinen toisiamme. Jeesuksella ja fariseuksilla oli kiistaa lain tulkinnasta. Fariseuksilla nimittäin oli sellainen käsitys, että Jumala loi ihmisen ja jätti hänen vapaan tahtonsa valtaan. Että nytkin, vaikka kaikki on Jumalan kädessä, ihmisen moraaliset ratkaisut ovat hänen omassa vallassansa. Ihminen voi siis torjua pahan ja valita hyvän. Se on ihmisen omassa vallassansa. Ei tarvittu mitään sovitusta muuta kuin tietysti se heidän uhritoimituksensa, jos niitä oli mahdollisuus
järjestää. Te muistatte Paavalin, joka filippiläiskirjeessä sanoi, että lakiin nähden minä olin fariseus. Intoon nähden seurakunnan vainoja, lain vanhurskauteen nähden nuhteeton. Mutta nuhteettomuus ei riitä. Hän toteaa sen siinä. Hän lukee kaiken sen, mikä ennen oli hänelle tärkeätä, roskaksi. Kristuksen tuntemisen rinnalla. Moni ihminen tänä päivänä ajattelee aivan samoin. Että mä olen, mun elämäni on loppujen lopuksi kuitenkin. Mä olen hoitanut velvollisuuteni, enkä millään tavalla niin kuin julkisesti aiheuttanut lähimmäisellemme mitään niin katastrofaalista, että se painaisi minun sydän omaa tuntoani. Se nuhteettomuus riittää. Me tulemme tavallaan omat ansiot edellämme Jumalan eteen. Jeesus antoi aivan toisenlaisen tulkinnan laista. Sellaisen, joka tiputti pohjan kaikelta väärältä itseluottamukselta näistä asioista. Hän sanoi siellä Matteuksen evankeliumin 5. luvussa, älkää luulko, että minä olen tullut lakia ja profeettoja kumoamaan. Minä olen tullut ne täyttämään. Ja sitten hän sanoi pari jaetta myöhemmin. Ellei teidän vanhurskautenne ole paljon suurempi kuin fariseusten ja kirjanoppineiden, te ette pääse sisälle taivasten valtakuntaan. Ja sitten hän selittää, että mikä on se suuremman vanhurskauden laki. Ja hän ottaa esimerkin, hän lähtee loukkaamattomuutta koskevan 5. käskyn selityksestä. Te olette kuulleet, tai teidän isillenne on sanottu, joka tappaa, hän on syypää taikka, hänet tuomitaan, hän on ansainnut oikeuden tuomion. Mutta minä sanon teille, tämä toistuu useamman kerran, te olette kuulleet, mutta minä sanon teille, joka on vihoissaan veljelleen, on ansainnut oikeuden tuomion. Tälle ei tarkoita vain nyt äkkinäistä vihastumista, vaan vihanpitoa, kaunaa, jota ihminen kantaa. Se taas, joka sanoo veljelleen sinä tyhjän päiväinen, se voitaisiin kääntää tyhjä päinen, tyhmä, on ansainnut suuren neuvoston tuomion, joka oli korkeampi oikeusaste. Joka sanoo sinä hullu tai jumalaton, on ansainnut helvetin tulen. Merkilliset sanat. Mitä vähäisemmältä näyttävää asia, sitä suurempi rangaistus. Ihminen näkee aina ulkokuoren. Jumala näkee vain sydämen. Jeesus tahtoi sanoa sen. Jumalalle ei riitä lain ulkoinen noudattaminen, nuhteettomuus. Hän asetti meidän ajatuksemme ja asenteemme lain rikkomisen kriteeriksi. Aika kovaa tekstiä. Hän sanoi jossain siinä 2 myöhemmin. Sinä näet rikan veljesi silmässä, etkä huomaa, että puhelintolppa on omassa silmässäsi. Joo. Sinä tekopyhä, sinä ulkokultainen. Ota ensin hirsi pois omasta silmästäsi, jotta näet ottaa roskan kaverin silmästä. Se on aika mahdottomia vertauksia. Haluaisin sanoa suoraan, että se mikä ihmiselle on mahdotonta pitää Jumalan laki. Me voimme rakentaa oman uskonnollisuuden, me voidaan rakentaa sellainen elämäntapa, josta tulee kuitenkin sellainen mitta, jota me sovellamme väärin itseemme ja toinen toisiimme. On kysymys pelkästään Jumalan armosta, ei mistään muusta. Paavali kirjoittaakin roomalaiskirjeen 3. luvussa. Laki annettiin, että
jokainen suu tukittaisiin ja koko maailma tulisi syylliseksi Jumalan edessä. 9.2 käännös galattalaiskirjassa sanoi, että Jumala on pistänyt meidät kaikki niin sinne synnin vankilaan. Alistanut kaikki synnin alle. Hän on tehnyt sen voidakseen kaikkia armahtaa niitä, jotka evankeliumin kautta uskovat Jeesukseen Kristukseen. Jumalalla oli ratkaisu. Jeesus nimittäin ei, kun kyllä hän näki tuon syntisen naisen elämän. Ei hän katsonut sormien läpi. Hän näki sen suuren velan. Mutta hän näki myöskin hänen elämässään jotain sellaista, mitä muut eivät nähneet. Ehkä se rakkauden vaje, joka elämässä oli tullut, ehkä ne pettymykset ja kolhut, jotka saivat hänen elämäntapansa, siis elämäntavoillansa ja kaikella etsimään korviketta. Roomalaiskirjeessä 8. luussa minusta Paavali sanoo erittäin mahtavat sanat. Tämän ymmärtää tämän taustan, jos olet lukenut 6. ja 7. ja varsinkin 7. luvun siitä. Sillä mikä laille oli mahdotonta, koska se oli lihan kautta heikoksi tullut, sen Jumala teki lähettämällä oman poikansa syntisen lihan kaltaisuudessa ja synnin tähden ja tuomitsemalla synnin lihassa. Jumala teki jotakin, että lain vanhurskaus täytettäisiin meissä, jotka emme vaella lihan mukaan, vaan hengen. Tiedätkö, lain olemus. Me yleensä ajatellaan lakia ja lakiliittoa, että se on kysymyksessä sellainen rangaistukset tai siunaus. Molemmat, joita valitaan. Ja tämähän oli käytännössä Israelin kansalle annettiin, että valitkaa siunaus tai kirous omaan elämään. Mutta ei Jumala koskaan olettanut, että he voisivat täyttää lain, eli elää laista, niin kuin Paavali puhuu siitä. Paavali sanoi, että se mikä oli oleva minulle elämäksi, eli lain noudattaminen, se kuuliaisuus, oli minulle kuolemaksi. Laista tuli kuoleman virka. Koska sen tehtävä on tehdä syylliseksi jokainen. Totta kai lailla, jos olet poliisi, sosiaaliviranomainen tai opettaja, sä tiedät, että lailla on myöskin opettava tehtävänsä. Joo, mutta se ei hillitse rikollisuutta, se ei hillitse pahaa. Siis siinä mielessä, että se estäisi sen. Se kyllä hillitsee, mä käytin väärää sanaa, anteeksi. Mutta lain olemus on rakkaus. Ja Jeesus sanoi sitä, että koko laki on täytetty yhdessä käskysanasta, tai oikeastaan kahdessa. Rakasta Herraa sinun Jumalasi yli kaiken. Voimastasi, sielustasi, kaikesta koko ihminen, rakasta häntä. Ja lähimmäistäsi niin kuin itseäsi. Siinä on 3 suhdetta. Rakkaus on suhde. Se ei ole vain käsite. Se ei ole joku sellainen aate, jota niin kuin tänään, josta lauletaan, mekin laulamme rakkaudesta, mutta me laulamme vähän toisenlaista rakkaudesta kuin mitä tämä maailma laulaa. Rakkaus on suhde. Johanneksen kirjeessä, mä luen nyt tässä muutaman jakeen vielä. 4. luvussa sieltä 9. jakeesta, 8. luvussa Johannes toteaa sen, että joka ei rakasta, niin ei tunne Jumalaa, sillä Jumala on rakkaus. Ja sitten hän jatkaa. Siinä ilmestyi meille Jumalan rakkaus, että Jumala lähetti ainokaisen poikansa maailmaan, että me eläisimme hänen kauttansa. Siinä on rakkaus, ei siinä, että me rakastimme Jumalaa, vaan siinä, että hän rakasti siis meitä ensin. Jumalaa ei kukaan ole koskaan nähnyt. Tämä on 12. jae. Jos me rakastamme toinen toistamme, niin Jumala pysyy meissä ja hänen rakkautensa on tullut täydelliseksi meissä. Siis jos me rakastamme toisiamme,
Tässä puhutaan agapeen rakkaudesta, ei sellaista, joka ehdollistaa. Jos me rakastamme toisiamme, Jumala pysyy meissä ja hänen rakkautensa on tullut täydelliseksi meissä. Uusi käännöstään oikeastaan sanoo minusta vielä niin kuin ymmärrettävämmin. Hänen rakkautensa on saavuttanut meissä päämääränsä. Jumala on rakkaus. Hän ilmoitti rakkautensa poikansa kautta. Lähetti poikansa meidän syntiemme sovitukseksi. Ja sitten sanotaan, tämä rakkaus, joka on vuodatettu siis meidän sydämeemme Pyhän Hengen kautta, saavuttaa päämääränsä, kun me rakastamme toisiamme. Tässä on yksi sellainen asia. Tämä rakkaus tarvii tavallaan löytää kanavat. Ei riitä se, että me vain julistamme. Julistaminen on tärkeää. Se on sanoma kuitenkin siitä Jumalan rakkaudesta ja Kristuksen sovitustyöstä. Se tarvii myöskin sen, että Pyhä Henki saa tehdä ja vaikuttaa ja kasvattaa meidän elämässämme sellaista hedelmää, että se sanoma, mitä me julistamme, on uskottava. Jos meillä on moralisoivan ihmisen lasit päässä, jos me näemme vain maailman pahuuden, jos me näemme vain ihmiset, jotka eroavat ja jotka karkaavat ja jotka tekevät kaikenlaista syntiä. Me näemme veljemme ja sisaremme ja hänen heikkoutensa, varsinkin ne, jotka omassa elämässään kokee niitä välillä haaksirikkoja ja lankeemuksia. Jos me katsomme heitä entisin laseen, me teemme sen lihan mukaan. Me saamme vain käsityksen siitä, mitä ihminen voi itse aikaan saada. Se on ihan sama, kenen kohdalle se joskus sattuu. Me jokainen kompuroimme. En ole ainoa tässä. Olen muutama vuosi sitten pääsiäisen aikaa istunut kahvipöydässä, jossa vähän yli 80-vuotias, korkeasti koulutettu ihminen, joka oli nuoruudesta asti kilvoitellut ja ollut uskossa, niin tunnustaa, että se on kummallinen asia, kun syntisyys tulee niin kuin esille. Tai siis synti tulee sillä tavalla niin kuin painavana niin kuin esille. Onko se siinä, että mitä lähempänä me olemme Jumalaa, sitä selkeämmin me tajuamme oman tilamme. Me tajuamme oman tilamme. Paavali, joka oli jo vanhuudessaan, kun hän kirjoittaa niin, että minä olen suurin syntisistä. Minä olen suurin syntisistä. Mä en usko, että hän tarkoittaa niitä tekoja, joita hän ennen kääntymystään teki. Nekin kyllä hän monesti niihin palaa. Mutta se on siinä, että mitä lähempänä sinä olet, sitä selkeämmin sä opit tuntemaan itsesi. Minussa, minun lihassani, ei asu mitään hyvää. Mä oon opetuspuolella tehnyt koko urani. Siitä 7 vuotta olin aikanaan nuorena seurakunnan palveluksessa ja lähetystyössäkin 3 vuotta tuuraamassa. Mutta yli 30 vuotta ollut tehnyt erilaisissa opetusalan tehtävissä. Ja mä kyllä ymmärrän sen, että meissä jokaisessa on paljon Jumalan luomisteon perusteella niin sellaista arvostettavaa ja hyvää. Ja jokainen meistä, mä olen sen nähnyt, mä olen 13-16-vuotiaiden kanssa ollut tekemisissä valtaosin elämässäni. Siellä, missä ihminen kokee tulevansa hyväksytyksi sellaisena kuin hän on. Ja toisaalta myöskin, jos hän pääsee ymmärtämään, että mä olen arvokas, että mä olen jossain asiassa hyvä, ihan inhimillisesti ajatellen.
niin se luo sellaisen pohjan, jossa voidaan niin kuin terveesti lähteä kasvamaan. Mutta mitä tulee Jumalan edessä? Meihin tarttuu tämä uskonnollisuus, joiden kautta me rakennamme tavalla ja pönkitämme omaa elämäämme. Ja kiitos Herralle niistä heikkouksista, mitä on muissa. Ne eivät ole sillä tavalla meille niin kuin kompastus. Me kenenkään heikkouksiin meidän ei pitäisi kompastua, vaan me saamme oikealla tavalla kiittää Jumalaa omista ja toistenkin heikkouksista. Mä kerron sulle sellaisen pienen storin. Muutama vuosi sitten, taitaa olla 2 vai 3 vuotta sitten, Helsingin Saalemi, jossa oli 3000 meitä jäsentä, siellä vaihtui johtaja, Mika Yrjölä, jätti 10 vuoden palvelutyön jälkeen ja palasi tai lähti takaisin USA:han. Ja häntä siunattiin. Ja siunaajaksi yhdeksi rukoilijaksi pyydettiin Antero Laukkasta, kansanedustajaa, pastoria Mooses Laukkasta. Mooses menee Mikan viereen ja alkaa ääneen rukoilla. Kiitos Jeesus kaikista niistä virheistä, mitä tämä mies on tehnyt seurakunnan johtajana. Ne ovat suurena rohkaisuna olleet minulle. Tähän kätkeytyy, jos sä mietit, tähän kätkeytyy erittäin suuri salaisuus. Me emme etsi täydellisyyttä itsestämme, emmekä odota sitä toisistamme. Me voimme jopa ajatella sitä, että jos kerran Jumala on minua auttanut, kyllähän on valmis auttamaan tuota mun kaveriakin, joka meistä saattaa tuntua, että on heikommilla. Me emme tiedä sitä, onko hän heikommilla. Toisen heikkoudet on vain enemmän näkyvissä kuin toisen. Mä olen itse, jos mä saan sanoa pari ajatusta tähän ihan omasta elämästäni. Mä kasvoin kodissa, jossa äiti oli helluntalainen. Isäkin oli uskovainen, mutta ei kuulunut helluntalaisiin. Ja äiti tietysti laittoi aina pyhän kouluun, laittoi nuorisokerhoihin ynnä muuta. Ja jostain syystä iskostui aina se sellainen ajatus mieleen, että olenkohan minä ihan riittävä. Joskus kertonut sen, että varhaisnuorisopäivillekin kun mentiin, siellä kysyttiin, jokainen joutui ensimmäisessä tilaisuudessa vuoron perään vastaamaan, oletko uskossa tai ei. Ja jos olet uskossa, oletko varma vai epävarma? Jäi sellainen mieli aina, että voinko mä olla varma näistä asioista. Ja kun se pyhitys oli siihen aikaan, niin se oli enemmänkin sillä tavalla, että sen täytyy näkyä sitten monessa, jotka tänään, me olemme tänä päivänä unohtaneet kaikki ne pyhitykset. Pyhityksen alkeet, mitä silloin opetettiin. Mä olin siinä vaiheessa, kun mä aloitin opintoja Tampereen yliopistossa. Mä olin ottanut etäisyyttä näihin asioihin. Mä olen tämän kertonut monta kertaa. Pojat tietää tämän, mutta sulkekaa korvat siksi aikaa. Mä olin helmikuussa 69. Tulin kämpilleni Nekalan kaupunginosa Tampereella. Ja sinä iltana mä rukoilin, että Jumala, mä haluaisin Jeesusta seurata, mutta musta ei ole siihen. Siinä tilanteessa mä ensimmäisen kerran, en tiedä kuulinko näillä korvilla tai sisälläni, selkeä ääni sanoo. Nyt sä olet, Heikki, tullut sille rajalle, josta minun mahdollisuudet alkaa. Se on siellä, missä syntinen itseensä omiin mahdollisuuksiinsa pettynyt
kuulee Pyhän Hengen äänen. Että on joku, jonka ansiot riittää, jonka mahdollisuudet alkaa siinä, mistä minun päättyy. Sen pitäisi muuttaa, ei ainoastaan minua, vaan mun suhtautumistani toisiin. Mä olen tätä läksyä joutunut opettelemaan 50 vuotta. Jäin eläkkeelle. Siitä on sitäkin jo muutama vuosi. Mä suoraan ison koulun rehtorin pallilta hyppäsin eläkkeelle ja se 2 vuotta oli aikamoista. Aikamoista aikaa ennen kuin selvisi, että sua ei enää tarvita. Mä en ollut montaa viikkoa ollut, kun Pyhä Henki sanoi mulle, mä koin sen, sun aikasi on nyt astua koulun penkille. Mä mietin, että mistä ihmeen on kysymys, mä tajusin aika äkkiä. Mä oon kuitenkin ikäni opiskellut. Se on yksi mun harrastuksiani ollut. Mä tajusin sen, että on kysymys minun luonteestani. Ei niin, että mulla olisi ollut, siis mulla on sama vaimo edelleen vähän yli 50 vuoden jälkeen. Ja olen työkavereiden kanssa tullut erinomaisesti toimeen. Sillä tavalla joviaali ihminen, noin äkkiä ajatellen sosiaalinen omasta mielestäni. On kysymys sinun luonteestasi. Mä tajusin siinä sen, minkä mä luin myöhemmin jonkun Jumalan miehen kirjasta. Pyhitys näkyy meidän luonteessamme. Ja pyhitys ei ole sinun nuhteettomuuttasi. Pyhitys on sitä, että Jumala saa hengen hedelmät Pyhän Hengen kautta tuoda meidän elämäämme jotain sellaista, mikä ei ole vain Alastalon Heikin aikaansaamaan ja opiskelemaan. Se on jokin sellainen, joka näkyy, jonka toiset havaitsevat. Mä olin aikanaan, kun nuori olin, oli sellainen sanonta, että mä en kuule, mitä sinä sanot, koska se, mitä sinä olet, huutaa niin kovaa. Jumala haluaa tehdä meissä jotain sellaista, että me voitaisiin olla tosi itsellemme. Minä voisin olla minä, se, jonka Jumala suunnitteli luomistyössään ja lunastustyössään, tulla ihmiseksi ihmisten joukkoon. Mä sanoin tänne, että tämä rakkaus on suhde. Suhde Jumalaan, suhde itseen ja suhde lähimmäiseen. Minä en voi olla lähimmäiselle enempää kuin mitä minä olen itselleni. Minä en voi rakastaa ympärilläni olevia ihmisiä enemmän kuin minä rakastan itseäni. Sen tähden minä uskon sen, että Jumala haluaa vetää meitä lähelle, varsinkin näin pääsiäisen aikana, muistuttaa siitä, mitä hän on tehnyt. Että me voitaisiin hänen edessään olla rehellisiä. Se ei tarkoita sitä, että me lähdetään tikulla kaivelemaan omaa elämäämme. Pyhä Henki tekee sen. Pyhä Henki tekee meidän elämässämme. Me joudumme sille paikalle, että me tavallaan ymmärrämme, että kasvuprosessi jatkuu loppuun asti. Valmis et ole, vaikka olet ollut kuinka kauan vaeltanut Jumalasi yhteydessä. Ja viimeinen asia. Meidät on kutsuttu siunaamaan. Mä haluan lukea Pietarin kirjeen 3. luvusta. Lopuksi, olkaa kaikki yksimielisiä ja myötätuntoisia. Osoittakaa veljesrakkautta, olkaa hyväsydämisiä ja nöyriä. Älkää kostako pahaa pahalla, älkääkä herjausta herjauksella. Päinvastoin siunatkaa, sillä siihen teidät on kutsuttukin, että perisitte siunauksen. Sillä joka tahtoo rakastaa elämää ja nähdä hyviä päiviä, hillitköön kielensä pahasta ja huulensa vilppiä puhumasta. Kääntyköön pois pahasta ja tehköön hyvää, etsiköön rauhaa, pyrkiköön siihen.
ja niin edelleen. Tämä on suoraa lainausta psalmista 34. Siunatkaa. Mitä se siunaaminen on? Se on jo hyvä asia, että me toivotetaan toisillemme siunausta. Ja siunausta voisi puhua moneltakin puolelta sen merkityksestä, mutta yksinkertaisesti siunaus on jotain sitä, mitä tämä nainen sai kokea Jeesukselta. Tämä story ei päätty tuohon, mitä me äsken julistettiin. Jeesus antoi kaksiosaisen lupauksen naiselle. Sinun syntisi ovat anteeksi annetut. Ja sinun uskosi on pelastanut sinut. Ja siunaus on jotain siis sellaista. Siinä on profetaalista. Kun sinä rukoilet, kun sinä siunaat, on kysymyksessä vaikka luopio teillä oleva poikasi tai tyttärysi. Sinä et siunaa hänen elämäntapaansa. Se ei tarkoita sitä, että jos hän on väärillä poluilla, niin sinä et sitä väärää siunaa hänen elämässään, vaan sinä siunaat Jumalan suunnitelmaa hänen elämänsä kohdalla. Ja tämä profetaalinen rukous, mitä me rukoilemme, kun me toivotetaan siunausta, niin se tarkoittaa nimenomaan, että Jumala siunatkoon sinua niin, että hänen suunnitelmansa saisi tulla toteen sinun kohdallasi. Oli se asia mikä tahansa. Minusta se on aivan mahtava asia. Mä kerron tähän loppuun. Joitakin vuosia sitten meillä oli Saalemilla sellaisia Pyhän Hengen iltoja perjantaisin. Ja siellä oli alustus ollut ja siellä oli ollut yhteisiä lauluja, ylistystä ja rukousta. Sen jälkeen käytiin pieniin ryhmiin. Tässä näkyy se, että mitä tarkoittaa se, että meillä on suhde lähimmäiseen. Tässäkin nimittäin tulee kyllä esille se, että mitä läheisempi suhde meillä on seurakunnassa, sitä enemmän meistä tulee esille sellaisia piirteitä, jotka yllättää meidät. Saattaa myöskin ärsyttää toisia. Me olimme rukouksessa. Ja mä olin erään tuttavan, 35-vuotiaan naisen puolesta esitin esirukouksen siinä. Me emme lähteneet kiertämään maailmaa siinä rukouspiirissä, vaan me oli enemmän sellaista kuuntelevaa rukousta. Ja jokainen sai tuoda siihen jonkun esille. Minä en kertonut mitään tämän naisen, nuoren naisen elämästä. En maininnut nimeä enkä mitään. Me ollaan vähän aikaa rukouksessa. Eräs nuorehko nainen siinä meidän rukousringissä, me alkaa rukoilla. Hän rukoilee profetaalisesti tietämättä itse, mitä rukoilee. Hän rukoilee täsmärukousta tämän naisen puolesta, niin kuin olisi nähnyt naisen elämäntilanteen tuossa. Me emme koskaan tiedä profetaalisuus. On sellainen asia, että me emme aina edes tiedä lausuvamme profetioita. Mutta meidät on kutsuttu siunaamaan, meidät on kutsuttu rukoilemaan toinen toistemme puolesta. Ja joskus käy niin kuin kävi siinä rukoustilanteessa, että me tietämättämme me julistamme profetaalisesti jotain sellaista rukouksen sen Jumalan maailmaan, jonka lähtökohta on Pyhä Henki itse vaikuttamassa meissä. Tästä tulee tämä seurakunnan salaisuus. Meidät on kutsuttu yhteen. Me voimme rakentaa, me voimme rohkaista. Me voimme olla toisiamme tukemassa. Simonillekin minusta oli tuossa vertauksessa lupaus, jos siinä osaa positiivisesti lukea. Molemmat julistettiin konkurssitilaan. Simon ei siinä hetkessä ymmärtänyt, että Jeesus, vuosisatoja odotettu Messias, on hänen ruokapöydässään. Ehkä hän myöhemmin ymmärsi. Siunausta teille. Joo. Rakas Jeesus,
Nostanko ylös kaikki, jos ketkä pystytte? Joo. Me voidaan viedä rukousaiheet Jumalalle myös tässä, kun ollaan. Herra, me kiitämme sinua. Me ylistämme sinua, Herra. Kenen tykö me, Jeesus, menisimme? Sinulla yksin on iankaikkisen elämän sana. Herra, me saamme tällaisena tulla. Ja me saamme katseemme, ajatuksemme kohottaa sinuun, joka olet uskon alkaja ja sen täyttäjä. Kiitos, Herra. Sinä olet voimallinen viemään työsi päätökseen. Tämä on sinun aloitteestasi, Herra. Herra, me olemme sinun tekoisi ääressä. Vaikka olisimme pettyneitä itseemme ja pettyneitä lähimmäisimme, niin Herra, me saamme sinun edessäsi tunnustaa. Kristus, me rakastamme sinua. Me rakastamme sinua, vaikka emme ole sinua nähneet. Me uskomme sinuun, Jeesus. Herra, vahvista tätä uskoa meissä. Anna tämän pääsiäisen ajan olla oikein sellainen aika, jolloin sinun läsnäolosi erityisellä tavalla tulee todelliseksi meille. Ja me voimme iloita sinussa, Kristus. Halleluja. Me emme ymmärrä, Jeesus. Me myönnämme sen, että me emme ymmärrä täysin, mitä merkitsee, että sinä itse olet lunastanut. Sen olet itse kutsunut. Ja Jeesus, me saamme olla matkalla sitä päämäärää kohti, jossa me tiedämme, että Herra, kaikki vajaa lakkaa. Kaikki vajaa lakkaa. Kaikki entinen on mennyt. Mutta Herra, tänään me saamme Paavalin tavoin päättää, unohtaen sen, mikä on takana. Kurottautuen sitä kohti, mikä on edessä. Me riennämme kohti voittopalkintoa. Herra, kiitos, sä olet jokaiselle meistä varannut sen. Herra, siunaa jokaista täällä, joka on paikalla. Tule Pyhän Henkesi kautta. Sä näet yksin jokaisen meidän elämäntilanteemme. Tiedät ne kotiasiat, tiedät lasten asiat, tiedät työasiat, tiedät rukouspyynnöt, mitä meidän sysimmässämme on. Herra, mä ylistän siitä, mitä sinä olet jokaisen kohdalla. Sä et unohda ketään. Kunnia sinulle, Herra. Herra, me julistamme sinun nimesi kunniaa tänään. Ylistys sinulle, Herra. Aamen. Olkaa hyvä ja istukaa.